yksi hyvä tämmöinen ohjelma, millä voi aloitella pelintekoa, on tämän niminen ohjelma kuin Game Maker. Tässä kuvassa näkyy versio 8. Tämä oli tälle suht yksinkertaisen näköinen käyttöliittymä vielä tähän aikaan. Tuosta oikealta puolelle löytyy tutoriaalia, eli ohjetta, ja sitten on niin kuin näkyy, niin tässä ihan kansiorakenteena nämä kaikki objektit ja kuvat ja taustakuvat ja huoneet ja niin poispäin. Tällä pystyy kans ikkunassa testaa tämän pelin. Nykyisin tämä JoJo Gamesin Game Maker on siirtynyt versioon Game Maker Studio. Tuossa näkyykin tuo tekijänimi Mark Overmars. Ainakin aikaisemmin näillä on ollut suomenkielinen foorumi, mistä on löytynyt ohjeita ja käyttäjät on päässyt siellä kommentoimaan pelejä. Tältä näyttää sitten Game Maker Studio. Tähän on varmaan tullut monenlaista muutosta. En tiedä, onko tää vakiona musta sävy vai onko tässä joku skin juttu, että tuon voi vaihtaa siihen perinteiseen tyyliin. Mulla on jäänyt tää kokeilematta tää Game Maker Studio, kun mulla tässä yhteen vaiheeseen oli sen verran hias kone, että se ei oikein jaksanut pyörittää noita verkkoon liittyviä toimintoja, mitä tähän ohjelman sisälle on ympätty. Eli se on yhteydessä verkkoon. Jatkuvalla setillä tai niin kauan kuin verkkoyhteys on päällä. No, tältä näyttää Game Makerin virallinen sivusto. Täällä on tuossa on näköjään showcase. Näyttääkö tää mitään? Ainakin tässä versiossa 8 piti aikoinaan maksaa, oliko noin 20 euroa, että pystyy tekemään 3D-pelejä. Jos ei nää ole sitten muuttanut sitä. Tällä näköjään pystyy selaimeen ja puhelimelle ja konsolillekin tekemään siinä missä tietokoneelle. Paitsi en ole huomannut, että Game Makerillä pystyisi Linuxille tai Macille tekemään tätä enemmän sitten. Ainakin ennen ollut, että se Windowsille tehdään tällainen pelejä. Kestofeaturissa. Joo, tuolla pricing ohjeet. Tässä ne näkyy desktop, web, mobile console. Track and drop. Niin, no, tää on tehty sille, ettei välttämättä tarvii osata ohjelmointia ja sen kummemmin. Tietysti siitä on aina hyötyä pelejä tehtäessä. Kaikkea ei voi tehdä tuolla track and drop jutulla, niin Game Makerilla on sitten oma sisäänrakennettu kieli nimeltä GML. Game Maker on siihen. Joo, täällä näkyy ohjeet. Game Maker on siinä mielessä hyvä valinta, että sillä on helppo aloitella tekemään pelejä. Että ei ole mitenkään vaikeaa käyttää. Rempö on tämmönen visuaalisen noveliin perustuva pelinteko-ohjelma.
Tätä on pystyy käyttämään monella eri alustalla. Tässä näkyykin sivustolla. Täällä on Windows ja Linux ja Android, iOS ja niin poispäin. Tältä sivulta löytyy sitten vielä ohjeet tämän pelinteko-ohjelman käyttämisen. Niin kuin näkyy tässä, näin on lista kaikennäköisestä toiminnasta. Nyt mä näytän tää itse käyttöliittymän, miten tää, niin kuin tämä ikkuna tässä, niin miten tämä toimii tämä homma. Täällä on näkyy sitten tuossa on näköjään skriptejä, eli se ohjelmointi, ja sitten täällä on jotain toimintoja, kansioita saa auki. Luo uusi projekti. Mä otan tuonne Nevermoreen tuosta ihan vain esimerkiksi näitä suorita projekteja. Täällä on näkyy täältä tänne on tekee tää peliteko-ohjelma suoraan tämmösen mistä saa näitä muuteltua näitä kaikkia juttuja tähän peliin justiin. Asetukset jo. No, laitetaan nyt tuosta aloitat tarinaa. Was the night I finally saw where the ravens went. Every evening, for as long as I can remember, ravens would come to roost on the utility table, and every evening they would watch our house. As day yielded to night, and I yielded to sleep, that night I did not sleep. That night I finally saw where the ravens had always gone before. I saw them fly away into the mountains beyond the city. Tämmönen intro tässä pelissä. Are you sure you're all right, Ed? You look disheveled. I'm fine. Tästä saa se kuva, minkälaisia pelejä tällä tehdään. Nämä on tämmöisiä visuaalisia novelleja. What kept you up? I don't know. I was just watching the ravens on my street. Have you ever read The Raven by Edgar Allan Poe? No. Nämä on tämmöisiä tekstipelejä. Näin. Eiköhän tästä saa sen kuvan, minkälaisia pelejä tällä tehdään. Game Editor on tämmönen 2D-peleihin erikoistunut pelinteko-ohjelma. Näitä on varmaan monta muutakin samaan tyylilajiin keskittyneitä peliteko-ohjelmia. Tältä sivulta näkyy, niin kuin löytyy täällä on video ja kuvaa. Sitten näillä on täällä ohjeet on tuossa. Jos tää mun selain nyt jaksaa ladata tuo. Niin näillä on täällä ainakin foorumi löytyy täältä selain ohjelman käyttäjät on tehnyt sinne omia ohjeita sitten täällä on. Tältä sivulta varmaan löytyy nämä viralliset, pääasialliset ohjeet. Sitten tuossa on jotain kuvia, screenshotteja tuosta itse ohjelmasta. Demot löytyy tuosta. Tällä pystyy tekemään monenlaisia pelejä
Tää käyttää C-kieltä ohjelmoimisen, niin monenlaista genreä pystyy sitten tekemään, ei ole keskittynyt mitenkään yhteen tiettyyn genreen. Nyt mä näytän tuo. Tässä mulla on valmiina tähän ladattuna tämmönen yksi projekti, mitä mä joskus aikoinaan on vääntänyt. Laitettais tuosta pelikäänti. Näkyy, tää on tämmönen ikkunassa, voi testata näitä pelejä sitten suoraan. Näissä nykyisin on tämmönen tää homma. Tähän nyt ei varmaan liikettä kummempaa ole vielä tehty. Vähän jotain grafiikkaa. Ollut varmaan tarkoitus tehdä joku RPG-peli tästä. Näin. Sitten mä voisin vähän tästä jotain näitä perusteita käydä tai näyttää läpi. Täällä onko oikeita eren nappia painaa, niin täällä on tuo Actor Control. Täältä pystyy sitten käymään näitä läpi. Täällä on kloneja ja tilejä ja tuossa on animaatio. Mikä tässä tapauksessa on taustakuva, niin se on vain yksi kuva tuossa noin Crash PNG. Tuossa on sitten objekti puu. Sama homma, tuossa on yksi kuva sitten täällä on. Tässä ei näköjään toimintoja ole sitten sen enempää. Tuo itse hahmo saa varmaan eniten. Joo, tässä on enemmänkin tällä hahmolla näitä animaatioita. Sitten on täällä on näitä eventtejä, niin tuossa on törmää vaikka johonkin tuommoiseen fyysiseen kohteeseen, niin kuin tuo puu. Tuosta pystyy niitä editoimaan. Täältä saa poistettua ja sitten on no näppäin alas ja ylös toiminnot, mitä se sitten tekee täällä. Näin. Sitten löytyy täältä skriptit. Niin kuin näkyy, niin tää on aika yksinkertaista ohjelmointia, että tässä on niinku YO yhtä kuin Y plus 4, se on niinku se suunta sitten Y-akselilla. Täällä pystyy varmasti monimutkaisempaakin ohjelmointia tekemään, mutta tää on se itse ikkuna, mihin se skripti tai ohjelmointi tehdään, niin se ei ole tämän kummempi. Siinä ne on pääosin tästä selitelty nyt tää homma. Mä en ala tätä sen enempää käymään läpi. Pelle on tämmönen toinen vaihtoehto näihin visuaalisiin noveleihin, millä voi näitä tehdä, niin tässä onkin esikatselukuva. Niin, katsottais tuosta tuo About. Täällä on niinku cross-platform, eli tätä pystyy ainakin Linuxille ja Windowsilla käyttämään ja Macille. Näköjään HTML5 käyttää. Tällä tehdään tässä on se ero tuohon rempyyn, että tällä tehdään niin selaimeen näitä novellipelejä. Niin mä näytän tuosta nopeasti esimerkin tästä käyttöliittymästä. Tää on hyvin yksinkertainen tämmönen, niin kuin näkyy täällä on
tuossa on toiminnot, objektit. Näin. Tää ei kovin monimutkaisia vaadi. Tätä pystyy varmaan helposti käyttää aloittelevakin pelintekijä silleen pelien tekemiseen. Katsottais tosta se, mulla on tässä valmiina tämmönen esimerkkiprojekti, niin tuosta ikkuna, että miltä se näyttää. Homma näköjään tähän äänet tehnyt. Tuossa lataa peli, valmiita slotteja, aloita peli. Tän enempää mä en oo tähän itse jaksanut vääntää. Kunhan nyt esimerkiksi on tehnyt tämmösen jonkunnäköisen jutun täältä. Täällä on näköjään debug välilehti ja sitten tuossa on lataa uudelleen alustani. Tää ei tän kummempi pelinteko-ohjelma ole. Helppo käyttää. Skirran Construct 2 on tämmönen pelinteko-ohjelma, millä tehdään 2D-pelejä selaimeen eli verkkoon. Tällä on näköjään lisenssinä on tää ilmanen versio ja sitten joku business-lisenssi. Näillä on näköjään Construct 3 löytyy täältä myös. Myös löytyy Construct 3, se on muistaakseni maksullinen, eikö tässä näkyy. No. Nyt mä näytän tän itse ohjelman, minkälainen systeemi tää on. Katsottais tuosta esimerkkejä, mitä täältä löytyy. Näyttää olevan aika monta esimerkkiä, mistä aloittaa. Tän tuosta vaikka platformeri. Tää nyt antaa, vai onko tässä missä? No siinä jonkun näköinen space shooter. Tämmönen yksinkertainen peli. Tää varmaan pyörii selaimessa. Täällä missä asetukset. Katsottais antaako tää tehdä mitään. Joo, tää ei näköjään nyt jostain syystä näytä toimivan. Tää on tuota Windowsille tehty ja mä Linuxia käytän. Mä ei tuo vain oikein aina näytä toimivan.
tässä antaa se tästä, jos se löytäisi. Siis täällä on applikations, täällä pitäisi olla semmonen kansi. Joo, mä en nyt sitten saa tätä. Varmaan toimii tänne. Jos mä saisin tuolta jonkun esimerkin, löytäisi selaimesta tuota. Jos vaikka YouTubesta löytyisi jotain. Tää on tämmöstä välillä netti tietokoneiden kanssa. Joo, näillä on näitä. Samalla löytyy ohjevideoita, mitä monella muulla pelitekoohjelmalla. Tästä vähän hiljaisemmalle. No siinä se näkyy sama ikkuna, mikä mulla oli tuossa. Joo, tällä tehdään selaimen pelejä. No, mä en ala tätä nyt sen kummemmin varmaankaan sitten käymään läpi. Tää voi olla liian pitkä video, jos mä laitan videon kattoon läpi. Pykame on tämmönen toisenlainen vaihtoehto pelien tekemiseen. Näitä löytyy kans omat sivustot. Täällä on varmasti ohjeet ja muut löytyy täältä. Joo, niin näkyy olevan. Tuossa projektit. Joo. Tää on tämmönen ohjelma, millä ei ole oikeastaan tuota graafista käyttöjärjestelmää. Niin pitää olla asennettuna Python ja sitten Pykame. Tää käyttää noita SDL-kirjastoja muistaakseni pelien tekemiseen. Niin sitten pitää olla tuota tämmönen jonkun näköinen koodaukseen keskittynyt tekstieditori, millä tämän voi ajaa sitten tämän Pykamen kirjastot ja muut. Niin kuin näkyy, niin tää on ihan tämmöstä tekstiä vaan tää koko homma, että ei ole sitä graafista käyttöjärjestelmää, niin tää pitää jollain ajaa sitten. Katsottais tuosta varmaan pitäisi toimia. Joo. Niin. Tässä on yksi tämmönen vaihtoehto, millä tehdä pelejä. Voi olla, että vaatii vähän enemmän sitten aikaa ja asioista selvää ottamista. Niin.
Näin. Siinä se tuli näytetty ja sitten tää niinku luo tämmösen oman ikkunakotopykameo asennettu. Ja niinku sanoin jo tuossa aikaisemmin, niin ei oo erillistä graafista käyttöjärjestelmää tämän käyttämiseen. Blender on tämmönen 3D-animaation keskittynyt ohjelma, millä pystyy esimerkiksi tekemään videoeditointia, ja tästä löytyy sitten tämmönen sisäänrakennettu pelimoottori, millä pystyy tekemään 3D-pelejä. Mulla on tässä valmiina tämmönen esimerkkiprojekti, mikä on hyvin yksinkertainen. Tässä on vaan tommonen kuutio, millä liikutaan ja hypätään. Tän pystyy ajamaan joko tuolla suoraan tässä ikkunassa, mikä tässä näkyy, tai sitten erillisessä ikkunassa. Eli tämä ohjelman sisällä tai sitten erillisessä ikkunassa. Täältä löytyy näitä eri renderöintiin keskittyneitä juttuja. Sitten tuo itse Blender Game Engine tuo sen. No mä näytän nyt ensin sen tässä, että sen pystyy tässä suoraan ajamaan. Tää on tämmönen ammattitaso ilmainen 3D-ohjelma. Jolla pystyy tekemään moneen näköistä. Katsotaan tuosta vielä se, miltä se näyttää ikkunassa. Mä en tän monimutkaisempaa hommaa oot tähän alkanut tekemään, kunhan nyt saan niinku näytettyä, että miten tää homma toimii. Näitä 3D peliteko-ohjelmiakin on varmasti montaa muutakin, mutta tässä on niinku yksi vaihtoehto, mitä voi käyttää. Tämä itse ohjelma käyttää Pythonia ohjelmointia. Eli se on varmaan semmonen, mikä pitäisi sitten hallita, jos meinaa tehdä jotain monimutkaisempia systeemejä, mitä mä oon tähän nyt kerennyt tekemään. Kodot on tämmönen 2D- ja 3D-pelien tekemiseen tarkoitettu ohjelma. Mä otin tän tähän esimerkkiin, kun mä käytän Linuxia ja tän saa Linuxille asennettua, niin tällä pystyy sitten Linuxillekin tekemään näitä 3D-pelejä sitten. Tässä on näitten verkkosivu näkyy. Ja sitten näillä on täällä YouTubessa on näitä esimerkkivideoita tai tutorialeja, eli ohjevideoita, miten tätä voi käyttää. Tää on yksi tämmönen vaihtoehto pelien tekemiseen. Yleensä näillä
pelintekokursseilla käytetään ohjelmaa nimeltä Unity. Niin tää on vähän samantapainen ammattitason ohjelma, millä voi tehdä pelejä. Minkäs esimerkin mä nyt tältä näytän, kun mä oon tänne latailut useamman tämmösen valmiin esimerkin. Jos mä täältä löytäisin joku perus 2D-peli, varmaan platformeri voisi olla semmonen, minkä voisi näyttää, että tässä videossa, että miten tämä homma toimii. Mä en oo vielä, vaikka mulle on tää koneelle ladattuna, niin vielä kerännyt tähän perehtyä sen tarkemmin. Ajattelin kuitenkin laittaa tähän videoon näyttää esimerkkinä tämmösen vaihtoehdon. Tässä tuossa on muistaakseni. Joo. Tämmönen 2D-peli esimerkki, platformeri, eli tasohyppelys. Mä vaan nyt muistan, mistä näppäimisestä tätä aloittaa tän pelin. Ai ja se piti kävellä tuonne. Tässä on joku tämmönen intro, mutta niin, jos ei saisi skipattua tuosta. Tälleen näitä voi aina testailla ikkunassa nykyisin. Sitä näkis, että mitä tällä pystyy tekemään. Joo. Siinä oli vähän 2D-peliä. Sitten jos mä löytäisin täältä joku 3D-peli esimerkin, niin voisi näyttää miltä semmonen, tai miten semmonen homma toimii. No, otetaan vaikka tuo. Niin kuin näkyy, niin tällä pystyy tekemään sitten jopa niitä 3D-pelejä.
Sitten tuossa oli tuommoinen 2.5D-esimerkki tuossa. Tuossa näkyy ylhäällä no mistä tekee mitä. Spacella hyppää. Missä sitten se oli tuo... Shiftiä, niin pystyy kävelemään. Okei, tässä pystyy tää kameraa muuttaa jotenkin. Ei. R-välä resettiä. Tämmönen esimerkki tämä. Olisiko tässä vielä jotain muuta näytettävää? Tuosta vaikka tuo isometrik peli esimerkki. Tää on tämmönen. Se näkö ja animaatio takaisin kummemmin. Näkyy RPG-peliä ja joystickia ja gamepadia määrittelemistä. Ynnä muuta tämmöstä esimerkkiprojektia, mitä täältä nyt on. Mä oon latailut tänne. Sitten oli tämmönen. Tää pystyy hiirellä ja näppäimistöllä ohjaa. Ampuu. Tää on vähän samaan tyyliin kuin tuo, jos tiedät, peli Jumpy Shooter. Niin semmoista pystyis sitten tekemään. No mä en tästä nyt tämä enempää ala näitä esimerkkejä käymään läpi. Tuli paha näytettyä, minkälainen ohjelma tämä on. Adventure Game Studio on tämmönen teksti pelinteko-ohjelma. Täällä on näkyy näitä joitain kuvia. Tää on tämmönen hyvin yksinkertainen käyttöliittymä. Tästä saa kuvaa, minkälainen tää on. Nää on tämmösiä tekstipelejä. Mä tein nyt tota nää loput videot sille, että mä tämän näytän tältä selaimesta nää systeemit, kun mä en saanut ihan kaikkea toimia. Sitten on tämmönen 3D-pelintekoon tarkoitettu ohjelma nimeltä 3D Rad.
ilmainen ohjelma. Tää on tää jostain syystä käyttää jotain Microsoft DirectX-formaattia näihin 3D-malleihin ja välillä on ehkä vähän liiankin yksinkertainen käyttöliittymä, että aika paljon joutuu kikkailemaan kansioissa, että saa jotain tehtyä ja tuotua noita malleja tuohon itse ohjelmaan. Mitä nyt viimeksi tuli käytettyä, niin siinä oli siihen malliin bugia, että tuo kaatuili tuo ohjelma. Mä en saanut siihen tuotua sisälle oikein mitään 3D-mallia. Sitten mä löysin tältä verkosta tämmösen mobiilipelejä varten tarkoitettu ohjelman nimeltä buildbox.com. Tässä lukee, ettei tarvi osata koodaamista, tällä voi tehdä 3D- ja 2D-pelejä. Tässä näkyy eri alustat sitten. Täällä on iOS, Android, Windows ja Steam. Tästä mä en tiedä enempää sanoa, tää on tämmönen. Mä en varmaan kerkeä tähän sen enempää perehtyä. Näitä on varmaan näitä pelinteko-ohjelmia useampaakin ilmaista, niin mä en varmaan ihan kaikkea ala käymään tähän videoon läpi.